Tip, tip, tip. Muistatteko vielä? Joulukalenteri alkoi niin, että minä olin nukahtanut ja päästänyt talvihattuni sulamaan. Mutta nyt talvi on taas täällä ja minä saan pukea uuden hatun. Ihanaa! Tänään on täysikuu ja siksi kerron vähän kuusta. Kuu on maapallon uskollinen seuralainen. Maan pikkuveli. Jotkut kyllä sanovat, että kuu on ukko tai akka, jolla on koukkunenä. Ja jossain päin maailmaa uskotaan, että kuu on kaunis tyttö, joka kampaa hiuksiaan. Kuulla on monet kasvot. On pullea täysikuun naama ja on ujo puolikas. On ohut sirppi ja vielä pimeä kuu, eli ei kuuta ollenkaan. Miksi? Tätä on vähän vaikea selittää. Kuu on taivaan suurin lamppu auringon jälkeen, mutta ei kuulla ole omaa valoa. Kuu hehkuu lainavaloa. Se lainaa valonsa auringolta. Mutta jos kuu lainaa valonsa pyöreältä auringolta, miksi se ei ole aina pyöreä? Mikä ahmatti syö kuuta? Se salasyöppö on maapallo. Tai eihän se syö kuuta, pimentää vain. Maa peittää omalla varjollaan kuun kasvot silloin, kun se osuu auringon ja kuun väliin. Ja auringon pimennys on sitä, kun... Oi ei, miten se menee? Kumpi osuu ja mihin? Kuu osuu maan ja auringon väliä peittää auringon. Huh, niin selvää ja niin sekavaa. Jos taivas on tänään pilvetön, niin te näette täysikuun, täyden kuutamon. Entä näkisikö kuussa maatamon? Sekin on ihmeellistä, että pyöreä kuu näyttää meille aina vain kasvonsa. Se ei koskaan paljasta niskapuoltaan. Siksi sanotaankin, että kuulla on pimeä puoli. Pimeä puoli. Vähän niin kuin salaisuus. Kyllä totta totta tietenkin, mutta miksi miten niin, koska siksi siten niin. Ajattelen ajatusta niin tai näin, tunnistelen tapausta toisinpäin, vuosi pyöri joulujoutu nimittäin. Vuoden ajan peräkisen koetaan, kevät, kesä, syksy, talvi hoetaan, vuosi pyöri.